Moikka! Tänään ei fiksata mitään, mutta käydään läpi Apple Watchin parhaita ominaisuuksia. Itse hankin Apple Watchin ehkä 2-3 vuotta sitten. En odottanut, että mitenkään innostusin hirveästi. Olin sen verran harakka, että halusin vaan kokeilla, että olisi erilaisia tällaisia rannekkeita. Ja sitten kun tässä on taustakuvat, voi pyyhkiä erilaiset, niin ajattelin, että se olisi niinku kiva ominaisuus. Nyt käydään läpi parhaat ominaisuudet Apple Watchista. Yksi todella hieno ominaisuus tässä on, että tästä näkee paljon kelloon, mikä tietenkin on rannekellossa aika hyvä ominaisuus. Mutta sen lisäksi sitten seuraavaksi tärkeä ominaisuus mulla on Find My iPhone-toiminto, eli sen verran aina on hässäkkä, että ei aina muista, missä puhelin on. Se tippuu jonnekin auton penkin väliin tai jotain. Tää löytyy helposti, ei tarvitse minnekään kirjautua, paina täältä, niin se aina blingaa matkapuhelinta ja sitä on aina helppo löytää ja sitä tulee myös tosi paljon käytettyä. Tästä kellosta pystyy myös soittamaan ja vastaamaan puheluihin ja silloin jos jossain esimerkiksi ulkona sattuu olemaan kännykkä hankalassa paikassa tai sä oot jättänyt kännykän johonkin kotona tai jossain muualla vähän kauemmassa, niin pystyt sitten nopeasti kuittaamaan puhelut eli vastaamaan niihin tai laittaa viestejä, niin se on todella kätevä ominaisuus. Mitä asiaa? Itse asiassa mulla kerran puhelin tippu ja sitten meni näyttörikki, niin silti mä pystyn käyttämään soittelemaan ja käyttää sitä sen aikaa, että sain puhelimen huollettua niin tämän kellon kautta. Eli siinä mielessä ihan kätevä myös siinä tapauksessa, jos puhelin jostain syystä menee näyttörikki tai jotain muuta. Eli tähän ranteeseen sit saat tulemaan esimerkiksi kaikki mailit, kaikki mahdolliset viestit, puhelut sun muut. Eli sitten jos sä oot palaverissa tai muuten hankalassa paikassa, sun on helppo kuittaa siihen, laittaa, että soitan kohta tai mitä tahansa, niin se on erittäinkin kätevä ominaisuus. Ja se, juuri kun se on aina tässä ranteessa, niin se ei ole ikinä kyseinen laite hukassa. Apple Watch on mahdollista yhdistää tuohon matkapuhelimen tuohon kamerahommeliin, eli jolloin se näyttää sitä näytöltä, että mitä se kamera kuvaa. Ja se on erityisen hyvä siinä, jos on joku tiukka paikka, esimerkiksi autossa pitää fiksata joku paikka, minne sä et kunnolla näe, niin sä pystyt tuolla kurkkiin ja katsoa sitten tuosta suoraan rannekellosta, että mitä siellä tapahtuu. Ja yllättävän usein sitä tulee käytettyä tuollaisessa kodin ja auton fiksailuhommissa. Tämä screeni on mahdollista sitten, tässä on tällainen fikkari, eli pyyhkäisee tuosta ylös, niin sä saat fikkarin päälle ja se ei ole maailman tehokkain, mutta kun se näyttää on ihan valkoinen, niin se riittää monesti etsii jotain avaimia. Haluaa esimerkiksi jossain lähteä käymään vessassa yöllä, niin sun ei tarvitse laittaa kaikkia valoja. Eli reissatessa on tosi kätevä siinä mielessä, että noi kaikki lentoinfot ja tällaista menee tonne Apple Wallettiin, eli sit sä saat sen QR-koodin tuohon, millä pääset sitten koneeseen, eli ei tarvitse papereita tai kännykkää edes kaivaa. Eli se on todella kätevä, varsinkin jos sitten tuolla tax free jää pyörimään, niin se muistuttaa sopivasti, että nyt on aika lähteä tuonne gateille. Tämä Applen Siri, niin kun sitä pystyy ohjaamaan myös tämän kellon kautta, niin on tosi kätevä. Esimerkiksi jos laittaa herätyksiä tai hälytyksiä, on sulla vaikka niin kuin leipä uunista 10 minuutin päästä, niin sun on helppo laittaa se vaan käskyttämällä, että hei Siri, muistuta, ota leipä uunista 10 minuutin päästä. Sitten mä käytän tätä aika paljon niin kuin kaukosäätimenä, että jos mä musiikkia kuuntelen esimerkiksi autossa ja haluan skippaa seuraavaa biisiä tai videoa tai mitä tahansa, niin täällä pystyy ohjailemaan. Kun se on aina tässä ranteessa, niin ei tarvitse etsiä, että missä se kaukosäädi on. Tykkään aina kuulla jonkun hyvän biisin, ei tiedä mikä se on, niin haluan tietenkin saada sen selville. Siihen helpoin ja nopein tapa on tää Shazam-appi. Ja tosta painetaan, niin se tunnistaa tai kuuntelee sitä biisiä ja sitten hetken päästä kertoo, mikä biisi on kyseessä. Se toimii tietenkin myös tuossa iPhoneissa, mutta jotenkin se on helpompi tuosta rannekellosta aina vaan painaa, niin pysyy kartalla mikä biisi milloinkin soi. Ja sehän äänittää oikeinkin kätevästi tuosta ranteesta. On sitten iso tai pieni juttu, mitä pitää nauhoittaa. Pääosin mä käytän näitä, mitkä on valmiiksi tässä Apple Watchissa, mutta yksi semmoinen ostettu appi on nimeltään Autosleep, joka on tällainen nukkumisen analysointiin. Kun sulla on kello ranteessa öisin, se katsoo miten sä nukut, jos tulee heräilyjä sun muita, katsoo sun sykkeitä ja sitten aamulla sä pystyt katsoa, että paljon tuli nukuttua ja miten tuli nukuttua ja sitten tällaiselle keski-ikäiselle väsyneelle sedälle se on ihan hyvä aina saada se tieto, koska välillä väsyttää muuten vaan ja välillä sitten on nukkunut liian vähän tai nukkunut liian huonosti.
Kuten mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin noi rannekkeet on helppo vaihtaa ja sitten nämä näytöt on helppo vaihtaa erilaisiksi. Aika vähän tulee sitten mitenkään niinku fiilisteltyä sitä, että on kerännyt tuohon näytölle itselleni tärkeät asiat, eli siinä on kelloaika, päiväys, sitten sää. Säästä pääsee, kun tökkää, niin pääsee sitten syvemmälle näkemään, mitä on luvassa. Sitten mulla on auringon nousu ja laskuaika näkyy ja sitten mahdollisuus vastata puheluun tai soittaa puhelu. Se on oikeastaan sitä kautta, että jos jostain syystä kävisi pahempi onnettomuus tai jotain muuta, niin pystyn sitten vaan siitä painaa puhelua. Ja sitten mulla on toi velipoika asuu tuolla Amerikassa, niin mulla on sitten koko ajan se jenkkiaika siinä näkymissä, niin mä pystyn sitten vähän milloin voi velipojalle soitella ja näin edespäin. Niin jokainen pystyy sitten kustomoimaan sellaisen kokoelman näitä infoja tuohon. No niin, siinä oli meikäläisen fiilistelyt Apple Watchista ja tää ei ole mikään se porvarimalli, tää on 3, tästä on uudempia malleja ja nyt näytti, että on tullut se eSIM, eli on mahdollista sitten, että tämä toimisi niin kuin itsenäisesti ilman matkapuhelinta, mutta nythän tämä tarvii matkapuhelinyhteyden tai wifi-yhteyden moniin toimintoihin, mutta ei mitään. Pakko sanoa, että yllätyin, kuinka hieno värkki tämä on.